passaan pallon Karilta Marsulle. Matsi pari, lähen parilta Harjulle. Morjens! Tervetuloa tänne Maku ja Matsista -osion pariin. Tämän viikon erikoisoluena meillä on vaaleankeltainen ja kevyesti humaloitu lagerolut Italiasta nimeltään Peroni. Peroni on makumaailmaltaan hennon hedelmäinen ja raikas. Francesco Peroni perusti ensimmäisen panimonsa vuonna 1846 Vigevanoon ja toisen panimonsa vuonna 1864 Roomaan, jossa nykyinen panimo edelleen toimii perustajansa nimellä. 1950-luvulla Birra Peroni kasvoi Italian suurimmaksi panimoksi ja Peroni Nastro Azzurro lanseerattiin vuonna 1963. Kyseinen olut onkin erityisesti jalkapalloystävien suosiossa. Tämä olut löytyy meidän valikoimista. Hinta on 6,50 ja prosentteja sille jää 4,6. Jälleen kerran, tervetuloa maistamaan ja kommentoimaan kommenttikenttään oma mielipiteesi.